No joo. Upsia tulee taloon. Kuvan ovasta jaksaa kantaa sisään. Siinä on ankut huonona. Ja meillä tänään on ruokana. Kello on nyt 3 tai 4. Uuni on lämmin. Nyt lisää Hornettia. No. Ja. Siellä on näistä grillaatua. Siinä siellä mistä on kauan odotettu maskotin uusi virtalähde. No hoitu sekin sitten probleema, saa virran. Säädettävän virran vielä. Tänne näin. Varoks onhan täällä nyt jo kaksi säädettävää jo tullut. Kerran ylikuumentunut ja sitten löytyi tämmönen vielä. Toimiva. Kanssa säädettävä. 7,5 volttia on paras. Antaa enemmän virtaa. 800 mA pitää riittää tolle. Ja tällään. Ja hetken päästä. Tulee vasta 3. Hetken päästä. Joo, tässä pelaa yksinäisen miehen periäkin. Ihan hyvä peli. Tuolta löytyy varmaan ne ykkönen ja kakkonenkin jostain. Ja 3. Ja tilanne raportti. Ai saatana. Kuinka täällä uuni porskuttaa. Kovasti siellä tullaan. Kypsennys käynnissä. Ei siinä mitään. Tosta varmaan lähtee firmaan vielä joku mankka vahvistin. Oon uunolla ykkönen. Joo. Pari levyä sitten hommattiin tossa. Ja Eppu. Näin. Joo, siinä on kaiuttimia. Ja lisää kaiuttimia. Pari diskanttia. Tossa on tää vielä vähän vaiheessa edelleen. Käyvä kimppuun jumalauta. Täällä on jotain ihmeellistä örkkejä täällä vaan kävelee. Let me out. Ja tulee varmaan tässä kohta ihan valmista. Katsotaan tää nyt sitten kuinka tässä nyt käy. Kauhee huiski siellä on meneillään joo. On my way. No tonne noin ja sitten mentiin. Huiskiin kohta näitä Hornetteja naamariin. Vielä täytyy olla. Vielä täytyy odottaa nälkää. Vain 2 senttilitraa. Tänään. Ja. Joo. Nyt se on varmasti valmista. Monen juoksun jälkeen otamme suosista papu käteen. Tai tarkistelemme. Kyllä on onnistunut. Kyllä on onnistunut nyt. Iloisesti porskuttelevat. Ja heti pikemmin otamme nautisen valmiit höysteet jo ja mausteet ja aromit. Ja siitä sitten lähtee. Ja lähtee.
tietenkin vartaat ei rasvat tuu silmille. Voi olla helvetinmoinen tuskallinen poltto vähän aikaa. Ja. Näin. Joo. Markolle terveisiä. Viesti on tullut perille. Ei mitään. Tullaan kun keritään joku kerta. Ilmoittelen kyllä sitten tarkemmin. Tää viikonloppu meni näin tosissaan, juu. Nyt vaan sunnuntai syömisiä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. I'm a cat fluffy cat.